hyvä puhuja herättää kuuntelijan ajattelemaan omaa sen hetkistä elämäntilannettaan tai sitten suurempaa kokonaisuutta. Mutta hyvä puhuja pysäyttää kuuntelijan hetkeksi. Ja hyvän puhujan on tiedettävä, kenelle hän puhuu. Tunnettava yleisönsä, tutkittava yleisönsä, kun tulee lavalle. No mun mielestä tärkein ominaisuus puhujalla on se, että on oma itsensä, ettei yritä liikaa. Että totta kai etukäteen on hyvä valmistaa, että tietää, että mitä tulee puhumaan. Ja tietysti itse on kokemusta asioista, sulla on tietoa, että olet opiskellut sen asian jo. Ja sitten etukäteen osaat pikkusen niin valmistautua siihenkin, että mihin paikkaan olet menossa, minkälainen kuuntelijakunta siellä on sua odottamassa, mitä järjestäjät hakee sulta, mitä he toivoo siltä luennolta. Näihin valmistautunut etukäteen ja oot tavallaan perehtynyt siihen, minne oot menossa, niin sit sulla on hyvät mahdollisuudet antaa kuulijoille eväitä. Juontajalla on mun mielestä kolme tärkeää tehtävää. Ensimmäinen tärkeä tehtävä on edustaa tapahtumassa tilaisuudessa yleisöä. Eli moderaattorilla tai juontajalla on tärkeä tehtävä pitää huolta, että yleisö saa sitä, mitä varten on tullut. Toinen tärkeä tehtävä on pitää huolta ja vastaa siitä, että puhujien ja esitysten substanssi on kohdallaan. Eli tietyllä tavalla on vähän tämmöinen portinvartija tai vahtimestarin tehtävä, että jos puhujat on huonoja tai keskustelu laiskaa, niin moderaattorin tehtävä on astua sisään. Ja kolmas tehtävä on pitää huolta tunnelmasta. Eli oikeastaan se on aika paljon sitä moderaattorista juonteesta kiinni, että syntyykö sinne energiaa, tuleeko sinne sähköistä tunnelmaa, ja joskus sitten moderaattori joutuu laulaa leikkiin tai pakottaa ihmisiä mukaan siihen tapahtumaan.